Työllisyys on tärkeää Suomelle ja on tärkeää, että jokaisella ihmisellä on mahdollisuus tehdä työtä. Ei pelkästään sen vuoksi, että tulee toimeen sillä työstä saamallaan palkalla, vaan myös siksi, että työ on itse asiassa meille jokaiselle elämän laadun kannalta merkityksellistä. Työssä on työkavereita ja jos me ajatellaan, että Suomessa yksi keskeinen iso kansanterveydellinenkin ongelma on yksinäisyys, niin työ voi olla se yhteisö, jota kautta kuuluu jonnekin. Toisaalta tekemällä työtä saa merkityksellisyyden elämäänsä. Ja me tiedetään, että jos ihmisellä on jokin haitta, että on jotakin kautta osatyökykyinen, niin on tosi vaikea päästä avoimille työmarkkinoille. Ja sen takia on tärkeää, että valtio ottaa enemmän vastuuta myös niiden ihmisten työllistämisestä, joiden on vaikea löytää itselleen työtä. Mun mielestä Työkanava on keino sekä nostaa työllisyysastetta, että myös samalla parantaa ihmisten työllistymistä ja sitä elämänlaatua, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, että tangoon tarvitaan aina kaksi. Me tarvitaan työpaikkoja ja me tarvitaan lisää työvoimaa. Ja kun tämän Työkanavan idea on se, että sitä kautta voi sijoittua toisiin yrityksiin tai voi tehdä tämmöistä alihankintatyyppistä työtehtävää, niin sitä kautta se nostaa työllisyysastetta. Mutta se myös mahdollistaa vaikeasti työllistyvien ihmisten pääsyä työmarkkinoille ja tuo sitä elämän sisältöä ja laatua. Eli molempia puolia me tarvitaan. No tietenkään, kun me mietitään työllisyysastetta tai ihmisten pääsyä työelämään, niin mikään yksi asia ei riitä. Me tarvitaan lukuisa joukko erilaisia toimenpiteitä, jotka kohdistuu vähän erilaisiin ryhmiin ja jotka auttaa erilaisia ihmisiä työmarkkinoille ja jotka synnyttää meidän yhteiskuntaa erilaisia työpaikkoja. Me ollaan panostettu yrityksiin. Jos ajatellaan vaikka tätä koronaepidemiaa aikaa, niin mä en ole koskaan nähnyt niin mittavia yritystukia oman poliittisen urani aikana kuin nyt. Ja ne on tullut todella tarpeeseen, koska niillä on säilytetty työpaikkoja. Ne ei ole aina kohdistunut parhaalla mahdollisella tavalla 100%, mutta niiden avulla on pelastettu monta yritystä ja monta työpaikkaa. Me ollaan panostettu koulutukseen, ollaan tekemässä oppivelvollisuusuudistusta. Korkeakoulujen rahoitusta on parannettu, eli montaa kautta pyritään vahvistamaan suomalaista osaamista ja kansainvälistä kilpailukykyä. Nämä on kaikki niitä asioita, joilla pyritään vahvistamaan sitä, että meillä on työpaikkoja. Mutta sitten me tarvitaan myös sitä työvoimaa. Ja silloin on tärkeää vaikkapa pohjoismaisen työnhaun malli, joka antaa ihmisille tilaa valita niitä työpaikkoja, joihin ne yrittää itse päästä. Ja sitten jos sitä nopeata pääsyä työmarkkinoille ei ole, niin sen jälkeen meidän palvelujärjestelmä tulee kiinteämmin avuksi. Ja sitten meillä on tämä Työkanava, joka on yksi apu osatyökykyisille. Mutta samaan aikaan kannattaa muistaa, että meillä esimerkiksi kuntatasolla on tehty huikeasti tärkeää työtä. Järjestöt on auttanut jo nyt osatyökykyisiä työmarkkinoille ja vaikeasti työllistyviä. Ja tämä työ ei saa kadota. Siitä pitää huolta, että sinne on myös resurssia. Ja se, mitä tulee Työkanavan kautta, niin se on täydentävä elementti.